Ja ottaako kärkipaikan? Kyllä, Saarinen menee kärkeen Silveri kakkosena. Sitten Salminen kolmospaikalla, Salmisen jälkeen kasinumerolla ajava Kukkonen. Ja mitä tapahtuu? Sitten Ylilammille jää paketit viimeiseksi. Jotain tuolla hevosen kengässä taas sohlataan siihen malliin, että se on siinä. On ja pysyy, niin että on paketit viimeisenä. Näin tullaan täältä ensimmäiseltä kierrokselta ja tullaan niin, että sieltä tulee Saarinen ykkösenä, sitten Timperi kakkosena, Salminen kolmantena, Ylilampi kuudentena. Ei ole enää työnnillä superturpo. Näin menee sinne Ylilammin eteenpäin. Näin niin tunkittu, mutta huomattavasti muuta hitaammin. Kun tuo kärkinelikko on vielä hyvässä lipussa. Pauli Saarinen edelleen kärjessä, Timperi kakkosena, Salminen kolmantena ja Kukkonen neljäntenä. Tuo nelikko on hyvässä tiiviissä lipussa. Lähdetään tuosta viimeiselle kierrokselle niin, että Lauri Saarinen karttulalaiskuljettaja kärjessä, Timperi viisellä kakkosena. Toinen Karstulan mies, eli Saarisen Lauri, on kärkipaikalla edelleen. Ja vielä yrittää Timperi läähättää niskaan sen, mikä pystyy. Tulee rinnalle, kun lasketellaan tuonne noston pohjalle. Ja Timperi nousee kärkeen, kyllä. Santtu Timperi, vihtiläispoljettaja, tulee ykkösenä pääsuoralle. Kolmas kierros täyttyy. Ruutulippu heiluu. Timperi ykkönen. Salminen nousee kakkoseksi. Ja sitten on Saarinen ja Saarisen. Sen jälkeen nelospaikalla Kukkonen. Siinä se oli. Timperi otti Salminen kakkospaikan.